Tämä on Pasi Viherahon pimeä taksi. Taksi kulkee tarvittaessa tilauksin, pimein tilauksin. Tällä kertaa taksi on tilattu tänne rautatieaseman taksitolpalle. On pimeä kuljetus. Koska pimeässä taksissa on laadukkaampi kyyti. Tämä kyyti maksaa 100 euroa. Per kilometri. Mutta koska meillä on tarpeeksi laadukas kuljetus, niin kyyti voi olla hieman kalliimpaa, mutta laadustahan aina pitää vähäsen maksaa. Pimeän taksin kuljetus on myös turvallista. Hyvää päivää. Mihin ajetaan? Kotiin päin. Tämähän on sitten 100 euroa kilometri, mutta olette siis valinneet tämän laadukkaan kuljetuksen. Kiitos valinnastanne. Olette laatutietoinen. Tilaa sinäkin aito ja alkuperäinen pimeä taksi ja nauti matkasta.